se on ihan nätti. Nyt laita se pellille, se on hieno. Jee. Voitteko olla ylpeitä musta? Moi. No kyllä. Tervetuloa Paukkulaan. Koska Paukkulassa on rento meininki ja täältä saa tosi paljon uusia kavereita. Meillä opiskelijat saa vaikuttaa aika paljon omaan opiskeluunsa ja opiskelu on käytännönläheistä. Meillä on täällä ilmainen asuminen. Sen lisäksi meillä on täällä ilmainen ruokailu. Ja opiskelukin on ilmasta. Edes kirjoja tarvii ostaa. Sanokaa vielä, lyyli luulee kun tuulee. Missä suru asuu? Suru asuu täällä. Laittakaa tähän tisulin väliin. Suru asuu täällä. Missä Ilo asuu? Ilo asuu täällä. No, mä oon ollut työssä oppimassa vanhainkodissa, asennetta päihdekasvatusbussissa sekä nuorisoteatterilla. No, esimerkiksi hotellit, opaspalvelut, erilaiset matkailuyritykset ja ykkösenä tietysti matkatoimistot. Nuoriso-ohjaaja voi työskennellä nuorisotoimella, seurakunnilla, päiväkodeissa tai vaikkapa projekteissa. Mä oon itse töissä täällä Mikkelin Starlightissa, joka on nuorisokahvila. Varmaan harrastusmahdollisuudet ja ylipäätään ihmiset, yhteisöllisyys. Oikeastaan tätini kautta, kun hän opiskeli matkailualaa hotellissa, niin siitä innostun ideasta ja tämä oli kaikkein lähinnä kotikuntaani. Molemmilla aloilla 3 vuotta, eli 120 opintoviikkoa. Paukkulassa voi harrastaa vaikka tanssia. Lentipalloa. Sählyy. Pingistä. Jos nää on niin oikeilla säännöillä. On. Biljardia. Meillä on myös bändikämppä. Ja kuntosali. Ja leffahuone, joka on nyt remontissa. Ja kaikkein parasta, meillä on hyvät ATK-luokat ja ilmainen netti. Kansainvälisyys näkyy täällä Suomen nuoriso-opistolla jo pelkästään kun kävelee ympäri kampusta. Meillähän on kansainvälisiä opiskelijoita. Matkailulinjalla on kansainvälinen luokka meneillään ja siellä on parhaillaan nyt sekä venäläisiä että kiinalaisia opiskelijoita. No, sehän on todella mielenkiintoista. Kielitaito kasvaa ja kulttuurituntemus karttuu. Tulevaisuudessa meillä toivottavasti on entistä enemmän kansainvälisiä ryhmiä käymässä kampuksella, mutta myöskin avautuu väylä, että meidän omat opiskelijat pääsee ulkomaiseen työssäoppimiseen jaksoon ja tekemään töitä ulkolaisissa firmoissa. Katsotaan, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Poikki. Ja kaiken tämän muun hyvän lisäksi me voidaan itse järjestää tapahtumia. Ihan mitä tahansa, mitä tulee mieleen. Tanssiesityksiä, musiikkiesityksiä, leirejä. Naamiaisia, grilli-iltoja. Ja tällä hetkellä täällä on menossa Nuva-verkostopäivät. Mennään katsomaan naurujoogaa.